No niin, moro moro taas kaikille sinne ruutujen toiselle puolelle. Nimi on Mikke ja mä pelasin Cyberpunk 2077 tossa syksyn alussa. Ja se oli oikein kivaa. Ei tarvitse huolehtia, tässä videossa ei tule mitään varottamattomia spoilereita. Jos mun pitää puhua jostain asiasta, mikä saattaa spoilata joltakin tämän tarinan, niin varotan siitä kyllä hyvin etukäteen. Mutta mä pyrin itse ainakin pelaamaan kaikki tarinavetoset pelit sillä tavalla, että mä en tiedä niistä mitään etukäteen. Sillä tavalla mun kokemus ei ole mitenkään biasoitunut tai mitään voi muodostaa ihan oman mielipiteensä ennen kuin katsoo, mitä muut on sitä mieltä. Joten suosittelen pelaamaan Cyberpunkinkin läpi ennen kuin tämmöistä katsoo, mutta teette miten tykkäätte. Jargonit jargonoitu, puhutaan itse pelistä. Mähän tosiaan nyt pelasin sen huomattavasti tämän kamalan launchin jälkeen, mikä tällä pelillä oli silloin joskus, milloin tämä nyt vuosi pari sitten ikinä julkaistiinkaan, ja tämä oli aivan kamalassa kunnossa, kuten suurin osa varmaan teistä tietää tai muistaa. Tämä oli siis käytännössä pelaamiskelvoton kaikkien bugien ja unpolishausten ja kaikkien mahdollisten ongelmien vuoksi. Vissiin niin kuin tavallisella Pleikka nelosella tätä ei kai edes pystynyt oikeastaan pelaamaan, vaikka sitä sinne myytiin. Aika anteeksi antamatonta mun mielestä. Onneksi en hypännyt silloin jo heti mukaan, vaikka kyllä sinänsä kiinnosti vähän, mutta en onneksi silloin vielä yrittänyt tätä pelaa. Mutta vähän kuulin juttua tässä vasta, että tämä olisi ihan pelaamiskelpoisessa muodossa nykyään, joten alennuksesta kun pleikkarille mä tämän äkkäsin, niin hei, pelataanpa tätä nyt sitten. Ja voi kiitos, että pelasin. Oli aivan törkeen hyvä peli. Hahmot, tarina, kirjoittaminen, siis aivan uskomattoman hyvä. Varsinkin tässä pelissä niitä on kehuttu muidenkin toimesta, mutta minäkin kehun niitä. Sivutehtävät on niinku aivan uskomattoman hyviä. Se on niinku tämän pelin se juttu. Se on tämän pelin suola. Se main questikin on ihan jees. Musta se tuntuu ehkä vähän lyhyeltä, mutta siihen kun sprinklaa niitä sivutehtäviä mukaan, jotka on siis oikeasti aivan törkeen hyviä, melkein parempia mitä ne main questin tehtävät, niin aivan sikamahtava pelikokemus. Yksi juttu, mikä mulla tarinassa pikkusen ehkä vähän laahaa, tämä ei kai ole spoileri, koska mä en kerro mitään kontekstia, mutta Johnny Silverhandin hahmo olisi voinut olla vähän vähemmän ilkeä. Kaikki, missä Johnny Silverhand tulee puhumaan, niin se vaan tulee puhumaan pelihahmosta paskaa ja sanoa jotain ilkeätä. Ei se mun mielestä lisännyt siihen hirveästi pelikokemukseen mitään mahtavaa. Toki se on olennainen hahmo sitten tarinan edetessä. Tarinasta hahmoa vaatii, mutta sillä olisi voinut pikkusen niin himmaa sitä sen kyrpäisyyttä, jos näin voi sanoa. Mitä sitten tulee gameplayhin? Semmoinen perus pyssy gunplay-meininki oli ihan siisti ja fine ja pysty häkkeröidä niitä vihollisia ja kaikkia kameroita ja muuta. Niitä mä en niin hirveästi sitten hyödyntänyt loppujen lopuksi kaikkea muuta kuin aseilla räiskimistä, koska pelkkä aseilla räiskiminenkin toimi oikein hyvin, niin siis joo, ihan ok. Ei nyt mitään semmoista tosiaan säväyttävää tai niinku maailmaa järisyttävää, mutta ihan semmoista toimivaa. Mitä sitten tähän performanceen tulee, mikä silloin alun alkujaan oli aivan kamalaa, niin ei siinä mulla peli pyöri oikein hyvin. Bugeja tuli nyt vastaan sillai suhteellisen paljon enemmän, mitä niinku keskiverto pelin playthroughlla sattuisi tulemaan. Muutamia semmosia tavallisia, mitä nyt Cyberpunkista voisi olettaa sen launchin perusteella, että auto klippaa vähän maan sisään ja lähtee lentoon jokain taivaan tuuliin, niin sattui muutaman kerran. Yleensä oli vaan semmosia hauskoja, kun niitä sattui niin harvakseltaan. Jos niitä olisi sattunut useammin, niin se olisi voinut olla kyllä tosi ärsyttävää, mutta ei mitenkään kauheasti. Mutta siitä kyllä huomaa, jos niinku vertauskuvallisesti se peli on ollut vesi-ilmapallo, joka on siis ollut niin jumalattoman täynnä reikiä, kun se on julkaistu. Ja siihen on vedetty vaan niinkö jesaria aivan niinkö tuhottoman monta kerrosta päälle, että se ei vaan niinkö vuoda enää. Mutta siellä tihkuu ihan pikkusen vettä jostakin reiistä vielä. Niinku vaikka kun mä ajan autolla, niin tarpeeksi kovaa kun ajaa, niin ei, mitään ei spavnaa eteen. Ei autoja, ei NPC:tä, pelkkä niinkö tyhjä tie. Vaikka Night Cityn pitäisi olla maailman vilkkaimpia niin kuin kaupunkeja, niin siellä on aika kuollutta siihen nähden. Autolla ajaminen muutenkin oli vähän sellaista, että kyllä mä mieluummin olisin varmaan kävellyt
että se oli vähän semmoista woblia ja tuntui, että mä olisin ollut vaan semmoisessa sohjokinoksessa 24/7. Se oli vähän sellaista omituista se autolla ajaminen. Ja poliisit nyt oli yksi iso hailee, tai niinku, mä saatoin vahingossa ajaa joskus jonkun siviilin päältä, ja mulle tuli poliisit perään, ja menee minuutti, kun mä ajan vaan niinku legit suoraan, niin lähtee mun tota, tuo etsintäkuulutus pois, ja poliisit ei niinku, ei ne muista kuka mä oon. Tämän mä teen sillai suurin piirtein kerran vartissa aina, ja ei se muutu sitä miksikään. Mulla ei oikeesti kunnon poliisi-chasea varmaan ollut kertaakaan koko pelin aikana. Mä pelasin tota kumminkin jonkun tyyliin 40 tuntia, 50 tuntia, miten mä pelasin. Et vähän sillai, se olisi voinut olla paljon, paljon hienompaa. Siinä olisi ollut potentiaalia paljon enemmälle. Mutta vaikka mitä muuta pikkuvalitusta ja ongelmaa mulla saattaa olla ton gameplayn ja performansen kanssa, niin kyllä toi tarina on oikeasti yksi parhaista tarinoista, mitä mä oon pelissä koskaan kokenut tai pelannut, niin mä oikeasti melkein ootin aina kutskenejä, milloin niitä tulee, milloin mä saan tätä hahmodialogia lisää, milloin mä saan lisää tarinaa. mä ootin sitä joka ikinen kerta. Mut Cyberpunk 2077 on osittain aivan sikahyvä peli, jolla on vaan tosi tahriintunut maine siitä launchista, ja sitä muutenkin vaivaa pienet tommoset performance- ja gameplay-ongelmat, jotka voi mun mielestä niinku lakasta maton alle ja nauttii vaan siitä tarinakokemuksesta, joten Cyberpunk menee kyllä tarinan puolesta mun ehdottomaan top 5, mutta kun pitää laskea yhteen nämä kaikki pelin asiat, niin kyllä mä luulen, että mä annan tälle pelille kumminkin 9-10, ja tonne mä heitän sen Strain ja Spec Ops The Linein väliin tollaan nätisti. Sinne se kuuluu mun mielestä. Eipä mulla siitä sen enempää varmaan. Hyvää joulun odotusta kaikille. Palataan sitten seuraavassa videossa, mikä ikinä se lieneekään ja milloin ikinä se sitten tuleekaan. Et se on sitten näkemisiin.